Tervetuloa tänne Powergripin Oulun karkkikauppaan. Meikäläinen kasaa nyt ensi vuoden 2019 bagin. Tulkaa mukaan katsoa, mitä siellä on. Mulla on ollut kantava ajatus siinä, että mulla on aina kaikista nopeusluokista kolme eri vakauksista kiekkoa. Eli nyt aloitetaan nopeimmista pituusdrivereista. Vakaimmasta päästä Lucid Enforcer. Sitten otetaan pari Lucid Defenderia. Ja nyt ensi kaudelle pelataan Trespassi pois bagista. Otetaan sinne pari Lucid Sheriffiä. Siinä on mun nopeimmat kiekot. Sitten mennään väylädrivereihin, jolla tehdään enimmät isoimmat rahat. Lucid X Felonia kaksi kappaletta. Alivakaasta päästä, tossa on Maverickit. Näistä on hyviä muistoja. Tultiin Leksankaa tasoihin siellä SM-kisa yhdellä väylällä. Sitten tietenkin tuolta Explorerin Moonshine, Snow ja Opto-versiot. Violetti väri on jotenkin niin silmälle kaunis. Ja sitten otetaan uutuutena Trilogy Challengeissa ensi kesänä oleva väylädriveri Dynamicit, eli Vandal. Hyvin lähellä Maverickia, pitäisi olla pikkasen nopeampi, niin tää me otetaan bagiin mukaan. Sitten mennäänkin midareihin. Verdikti, pari pinkkiä verdiktiä pitää olla bagissa. Kovin tuulisille keleille Lucid Justice. Sitten pari E-Mac Truthia, eli tämä uusimmat versiot E-Mac Truthista, Lucidista, niin nämä on ollut semmoista vanhaa kunnon Truth-tyylistä. Lentää just samalla lailla, miten ne vanhat. Niissähän muotti vähän muuttui, tai tuotantotapa vähän muuttui, ja nykyään se rupeaa olemaan taas kunnossa. Sitten Fore Lähäreihin Suspect Fusionilla. Ja alivakaa midari nyt tulee uutena, eli Patrol Lucidina. Yritetään pelata semmoista tatsipeliä myös siihen meidän peliin. Eli siinä olisi oikeastaan midaripaketti. Sittenhän me tarvitaan oikeastaan enää puttereita. Pari Classic Marshallia, vakaampi heittoputteri. Ja sitten uutena, tätä mä oon pari kertaa kokeillut, eli ensi kaudella julkaistava Guard-putteri. Hyvin samanoloinen kuin Daggeri latituudelta, mutta ilman biidiä. Hyvin samanoloinen kiekko. Et jos tykkäsit Daggeristä, kannattaa kokeilla Guardi. Tää ehdottomasti tulee meikäläisen putteriksi. Tuntuu hyvältä niin heitoissa kuin puteissakin. Siinä rupeekin oikeastaan ole kasassa. Eli mä oon ajatellut sen niin päin, että kun sä joudut pelailee uusia kiekkoja, harjoittelee uusien kiekkojen kanssa, sun peli kehittyy samaan kuin sä joudut opiskelemaan sitä kiekkoa. Joten kokeile säkin rohkeasti uusia kiekkoja, koska noin vanhat kuluu ja niitä heittää ja no saata takaraivo tuntumalta ja siihen ei välttämättä ole niin hoksottimet hereillä siinä, että miten se kiekko lentää, vaan sitä heittää vanhaa tuntumasta. Niin kokeile säkin rohkeasti uusia kiekkoja. Ei muuta kuin ensi kautta kohti ja nähdään seuraavassa osassa, miten nämä lentää.